niin, elikkä. Kuinkahan se on? Hoppsou. No, Morjens! moikka ja me tehdään nyt tämmönen videopostaus tässä eilisestä päivästä ja no mitä nyt tänään ollaan ehditty tehdä jo. Niin, tosiaan eilen käytiin Zeppelinissä. Mun piti ostaa Bolero ja sit mä ostin housut, nämä tämmöset. Ja sit mä ostin tän. Mä en tiedä näkyykö tää, mutta... No niin. Sitten me piti eka tulla niin Sallaan isäkyvillä pois sieltä. Mutta sitten niin me olisi päässyt ilman vasta niin kuin muutaman tunnin päästä, me haluttiin päästä aikaisemmin. No me mentiin sitten bussilla pois. Joka ei ollut niin viisas vetokas. No niin. Ja no mutta me ei tiedä, kun me ollaan nyt täällä jossain kellossa täällä, tää ei ole niinku just sille Oulun ulkopuolella. Niin pitäisi maksaa, niinku, kun mä en pääs mun kortilla tänne. Mutta me ei nyt päätetty, että mä tuun mun kortilla. Mun piti maksaa 5,30. Niin, kun se bussikuski, miten se meni silleen? Bussikuski oli niin killi. Niin siis se kysyy, että mihin me pitää, että mihin te menette. No, Mun siltä en mä tiedä. Sit se sanoi, että no vaikka Virpiniemeen mun piti maksaa 5,30. niin, vaikka me sitten loppujen lopuksi jäätiinkin Oulun ulkopuolella pois. Eikö ollut sitä puolella? Eikö siis niin sisäpuolella? Ops. Sitten. Niin. Sitten se vasta olikin, kun me tultiin sen bussista ulos, mehän ei sinänsä tunneta tätä paikkaa kovin hyvin. Me ollaan seikailtu täällä kovin paljon ja sit me lähettiin kävelee vähän niinku jonnekin. Mentiin jotenkin mettien läpi siellä. Ei oltu oikein kartalla. ei todellakaan. Sitten me yritettiin katsoa jo kännykästä niinku Google Maps, mutta jotenkin ei toiminut, jotenkin ei se suurentanut. oli niin pieni se kuva, että mä en nähnyt sitä yhtään mitään, kun mun kännykkä on ehkä semmonen tän kokoinen ja sit se ei oo semmonen tän kokoinen. No se ei oo semmonen mikä kosketusnäyttöpuoli, se on semmonen pikkuinen näyttö. Niin ja sitten tosiaan oli ne silleen, että joo missä me ollaanko me ihan hukassa. No vähän siellä se asualueella mentiin siellä. Sitten Niina mukaan tunnistiin kun tiedä, me lähdettiin sinne ja niin, kyllä me tänne löydettiin. Ja kyllä me tänne löydettiin sitten loppujen lopuksi. Mutta siinä on silleen, että me eka niinku seikkailtiin ihme random metsiä läpi. Tuli silleen, tuolla jossain on metsiä kuleskeltiin. No mennään vaikka tänne, mennään vaikka täältä. Heitä tuolla näkyy kun tie, mennään vaikka tuonne. Tälle ihan mentiin vaan minne sattuisi. Me jotenkin päädyttiin sille oikein, että se asuinalue oli vähän sekava ja siellä me mentiin kyllä vähän enemmän pistä hukkaa. Niin me tehtiin. No sitten Hyytälä murhoisia. Missä? Tätä samassa. No, mutta niin. Pien jalkoiksi. Nostaa niitä silleen ilman. Ai niin pieni. Sun varpaasi satuttuu. Niin. Satuttuvat sinne. Sitten me... Jappari! No. Ja sille sit sä olit silleen sivuttais siinä silleen. Näin, kato. No niin, nyt me päästään takaisin syömään. Noniin. Toivottavasti ei ole enempää ampiaisia. Nyt se amppari meni pois. Noniin, hold. Niin, mutta sitten me oltiin täällä Niinalla ja... Me mopoiltiin, me ajeltiin mopolla. Joo, siitä sitten lisätään kuvia vaikka. Niin. Motikuvia. Ja sitten Salla kävi kerran mun kysymys silleen, että mulla on semmonen aika pikkumopo, että se oli hyvä, että just mahuttiin kummatkin siihen. Se oli ihan siisti. Sitten me vähän jotain tehtiin tässä. Molemmilla ihan jalat ihan kippeenä noitten päivän jälkeen, kun me sitten, no niin, meillä jalat kippeenä, ei me oikein voitu mitään juosta tälle pihalla tyyli kuitenkaan. Mutta niin ja sitten... Ei ne nyt, eilen oli kyllä kipeämpi kuin tänään. No on ne nyt vähän. Veitsi johtui siitä, että me ollaan viime päivältä se keinuttu aika ahkerasti. Puistossa oltu 3 tuntia hitettiin keinusta kenkiä. Se oli niin siistiä. Mega dissatko. Sitten me katsottiin Euroviisut illalla. Hyvä Ruotsi voitti ja Venäjä. Hyvä Ruotsi! Hyvä Venäjä. Hyvä Venäjä. Venäjä on ainut hyvä asia. Sitten Saksa oli kanssa hyvä ja sitten tämä... Mikä Mä en muista mikä se yhden maan nimi oli, mutta siellä oli semmonen nuori tyttö siellä lauloi. Nuori tyttö. Se oli ihan hyvä. Sillä oli semmonen joku... Hattu päässä, se oli onnellinen. Ylioppilas hattu näköinen lakki päässä. Musta oli riihattu. No
semmonen kuitenkin. Sitten niin me katsottiin arvostelua, että jes, Ruotsi voitti, mutta mua arvostelussa Itävalta ei ollut. Finaalissa Itävalta oli ihan ylivoimainen. Ja se ainoastaan vaikka Serbialle piste. Serbia oli ihan huono olen Serbiasta! Laudan jostain ruohotuksesta. Okay. Ei se laudan ole vissiin ruohotuksesta. Kato, joku tuli pihalle. No kuitenkin sitten mitäs me tehtiin. Sitten me vähän niinku yöllä vaan. En mä tiedä mitä me tehtiin yöllä. Me mentiin nukkua 4. Me herättiin tänään joskus 11:30. En oo muuten pitkään nukkua. Vartti alle 12. No niin. Ja me puhuttiin enimmäkseen kebab-eläimestä. Kebab-eläin, Aho viikko 28. Kebab, abajukka, kebab. Niin, abajukka, kebab. Ja sitten just me puhuttiin jotain One Directionista. Niin. Ja sitten mitäs muuta? No nyt me ollaan tässä vaan jotain ihmettä. Ei oo tehty mitään järkevää. Me tänään nyt vähän tossa. Otin Niina sulle uuden Facebookin profiilikuvan ainakin. Niin. Se otettiin ja sitten syötiin jätskiä. Joo, ja rahkaakin. Vaikka meillä on... Ei kannattaa. No, tähän. Tää oli siisti, mitä teillä tehdään kerran. Niin. Ja sitten... Eipä kai tässä muuta ihmeellisyyttä. Ja sitten nyt tässä tehdään näitä postausta, mitä tänä päivänä tulee vielä tehtyä. Että mä sitten varmaan selitä sitten, niin kirjoitan varmaan bloggiin, jos mä teen tänään vielä jotain jännää. Niin. Ja sitten Uplovit Saga, tässä on 41, on niin vamma, sitä ei pääse ikinä läpi. 51 arvostelulle. Ja Petra 120 sulla. No joo. Hei! Tää on merchee. Apua!